Terve taas, lapsukaiset! Miksi olette nykyään niin monet roadmaneja ja pick me girlejä? Kuka haluaa näyttää siltä, että housut roikkuvat mistä kintuissa sen näköisenä, että olet lähtenyt sitten liian pikaisesti paskalta? Muutenkin luuletteko nyt oikeasti, että on fresh piste ryöstää joku Alepa siitä vierestä? Sehän on vain merkki siitä, että olette itse köyhiä ja epätoivoisia. Ahahahaha. Ryöstönne jälkeen äitinne odottavat teitä kotona ja kaakaon ja voileipien kanssa tietämättä mitään, että olette juuri kössineet 700 € Alepasta ja traumatisoineet ihmishengen. Ja sitten pick me girlit, miksi te dissaatte muita tyttöjä, kun samaan aikaan itse catfishaatte poikia, sitä käyttämällä aikalailla 200 grammaa meikkiä. Muutenkaan ketään ei kiinnosta varmaan, että olet ostanut jonkun uuden LV-laukun, joka oli sekin feikki, ja vielä alennuksessa tori.fi-stä. Te roadmanit ja pick me girlit olette niin hyödyttömiä, että voisitte puolestani mennä te keskenään yhteen, sillä kukaan muu ei teitä halua. Jos sinulla on tällainen pukeutumistyyli, mutta et ole sellainen epämääräinen hiippari, joka kantaa puukkoa takataskussa ja tekee vaikka mitä 2 € velan tai vapen eteen, niin jatka elämääsi, tämä video ei koske sinua. Mutta eipä tässä muuta.